kaikille. Mulla on Halariman manageri Loita. Minä oon Pave Tervonen. Minä oon Kari Kari. Ja mä tulin nyt tänne vähän varoittelemaan tästä illan esityksestä. Esitys mulla on melko lailla huono. Nimittäin pojat on ollut vuoden virkahappailla tuolla Siperiassa. Tietenkin vain tuon Halakan pensan takia, ei mitään muuta siellä Siperiassa. Ei, niin ja tilaaja on vähän tämmönen. Ne on tottunut tosi pieniin tiloihin, mutta on niin kova palakka saattiin tänne, niin tottahan me sitten saattiin tänne Siperiasta tulemme ja virkahappailla lopettamaan. Junalla tuli vattata pitkin Siperian rattaa ja mukava oli kuulemma ollut sekin reissu, niin. Niin. Pitäis yleensä vähän lämpimäksi, niin kuin, ettei ihan... No joo, ja sitten kun samalla jotain mukavaa näyttää, kun se loppu tulee olemaan ja sitten vähän mitä sattuu. Näytätkö siltä aikaan temppu? Ei tuota temppua jää. En minä tuota temppua ollut näyttämään. Mitä pitää tehdä? Tiedätkö se vaikka se, missä se turraatat ne jalatkohit kattoo silleen siitä? Jalatkohit kattoo silleen? Ei, toista kautta tuli etukasta pyörät. No niin, siitä se lähtee. Hyvä! On aika likkästi meihin läskää. Ikinä koppelu velkaa. Ikinä koppelu velkaa. Ikinä koppelu velkaa. Anna mennä velkaa vaan. No niin! Lapset katsomaan niitä poikia tuolla, no istumaan tosi jännä äänekkäästi siellä. Ei oo mitään kyllä päässä liikkuu. Jostain syystä kumman unisia on vaan. Niin ja... Meissä on ollut kovasti tähdessä. Mä lähden tosiaan vähän vaikka hieromaan poikki, niillä on verikiertä, mä tiedän niissä on. No niin, minkästi nyt on aikaisesti vaan. Aikaisesti vaan, niin... Minä vedessä muutamaan vitsin kerron niinku herran aamulla. Pitääkö samanlainen muslimi sanoo naisille, kun toisen ravintolasta illalla kotiin? Tiedättekö työ? Ei. Haluatko siellä olla alla vai vielä? No niin, kyllä mä oon näyttämään. Joo. Ja laittaa vielä nyt Siperiaan vaikuttainen juttu, kun pojat kertovat, että kun manoissa Siperiassa, niin ei tarvitse turvavöitä. Tiedättekö työ miksi? Takapuoli jättyy penkkiin. Joo, jokainen pojat on valmiina. Sanoit laittele Matelinit poika siellä ja ruvevat hommiin. Pojat nousu jalasta ja no niin. Mutta vielä tiedättekö Pierulandiassa, niin mikä on Pierulandiassa yleisin kommentti? Oho. No niin, no niin, on tänä muilla vähän. Mä Pierulandiassa on myöskin Pieruan rahayksikkö, niin siellä lasku tullaan perästä. Joo. Kyllä on nyt niin kummaa porukka. Pierulandiassa niin perään kuuluttaminen on kielletty turvallisuussyistä. Jukkissa jeeksissä, joo. Hattuja pyöhän. Niin mitkä sinne annettaisiin pojille silloin. Onko ne pojat on valmiina siellä? Että ja on. No yrittäkää nauttia, niin terve vain. dressed up in your worst day. Do you think about me? Or do you think about me?
still got sweet little things to say. After all that I've run from, where the fuck did you come from? Butterfly, baby, I still have my doubts about you. Butterfly, I can't find no satisfaction. Butterfly, you miss me up and if I have to leave you. Butterfly, I don't know how we got inside of you. Oh, leave me now, leave me now. You made me yours with lovely cures. Life is life. I don't know why this do things like this. After all that I've come from, you're the woman I should run from. I can't find nothing bad about me. You miss me up and if I have to leave me. I don't know how you got inside of me. Hei vaan, kaikille nyt on saanut hommat käyntiin niin sanotusti ihan. Sillä lailla minun nimi on Saku. Ja minä olen Miika, hyvää iltaa kaikille. Tästä iltasta ja tästä esityksestä sen verran, että mä tehtiin tää viimeksi vuosi takaperin muistaakseni. Ja nyt tehdään sitten etuperin. Täällä. Ja vuotta ei ole kyllä paljon tehty yhdessä juurikaan mitään kohti siellä. Eikä paljon mitään. Siellä meni sitten vähän niin kuin eri piireissä. Mutta mennään eteenpäin. Joo, meillä on täällä semmoinen hattutemppusysteemi. Eli otetaan tuolta niin hatusta sinne lappu, jotta voi lukea niin ihan mitä vaan temppuja, että me yritetään suorittaa se parhaamme mukaan. Niin. Mutta joskus saattaa käydä melko huonosti, niin katsotaan miten nyt käy. No niin, ja kukas täältä sitten lukas näitä lamika siellä? Joka nyt jännittää kovasti. Heitä viittä palloa selällään maaten. No niin. Onko kato mahdollistakaan uskomatonta läpeä? Täytyy sanoa, että ikinä hän, mutta onneksi meillä on täällä sellainen Miika, joka pystyy siihen. Samat jutut tullut kuin vuosi sitten, nauhoitus on suoraan kaikki. Näistä ekstra usein jussuja aina. Se on tipo eri yleensä. Niin, siis jos joku haluaa itse, että jos tästä harjoitella, niin tarvitaan ensinnäkin lattia, ja sitten tarvitaan silkat, ja sitten tarvitaan noita pallololoita, joista voi heitellä. Aluksi on hyvä harjoitella, vaikka tänään mun niillä okiton päällä, sitten saavasti kun on koskeli. No niin, näin se käy. Lopetan nyt. Otatko mun toinen tähän? Toinen heti kertakieltäjä. Päästä liikkeelle.
heitän voltti. Elikkä... En minä tiedä. No niin, kyllä taisit mennä sankarille, tai mennä tuolla sankarin ränkistolle. Tämä juttu, niin mikä se näin? Minä en tiedä, minä en tiedä jotakin muuta. Ei kuulemma Otto volttiin ja joutuu tekemään jotain muuta. Jalat on kuulemma kipiä, ja vähän mahakin sekaisin. No niin, mä nyt heitä nyt joku juttu suunnasti. Mut varo ettei satuttaa ja niin matalasti kyllä. Kaavan kopsattaa, mutta se kuuluu asia, ettei vähän harva ääni. Ja näin se käy. No niin, Se on akrobatia se. Kyllä. Elikkä jatketaan rutiineja. Jatketaan nyt. Joo. Valitettavasti.
eipä tuo vielä mitään. Elikkä mennään nyt Valtti kertoo. Kerro nyt toista. No mitä tässä nyt enää selittää? No niin, elikkä mennään siihen hatteen. Selvä kyllä. Kyllä se. Toisesta rivistä vaikka on. Joo. Vaikka sellainen temppu, kuulosta kukkaa. Elikkä rumman ja laudan päällä pidä seisoa ja tasapainottaa kävelykeppiä toisella jalalla. Elikkä siihen temppuun tarvitset rumman ja laudan ja kävelykepen toiselle jalalle. Minä etin sen kävelykepen. On se? On. No niin. Näin se homma etenee. Noin. Mentiin kompastus tiukaan. Hupsista. No niin. Jännite kiinnittyy. Ai, kuinkahan tässä käy? Nyt noin. Nyt se toinen jalka ylös sisään. Pysyykö? Ei, ei. Tää pysyä näin. No niin. Niinhän tuo tärissä. Miten tuolla nopeasti tärissä? No niin, hyvä. Voi taputtaa. Näitä olisi kyllä kannattanut varmaan tämän vuoden aikana kokeilla. Mutta kyllähän se sinne menee, jos menee. Yleensä meillä on sinne 15 yritystä näitä temppuissa. Sitten menee, se sitten varmaan menee. Se oli vasta toinen, ei mitään hämminkiä, se on yrittää ihan niin pitkään kuin haluat. Nyt tarvitsee sitä 15. Saattaa käyttää aikaa. Mitä se nyt sitten on? Mitä tulee kokeilla temppuja? Te käytte vielä enemmän aikaa. Paljon luvattiin tänne? 45 minuuttia. Ihan se varmaan tulee nyt täyteen. Yritetään vielä. Kerro kielon päälle, ei enää. Ei! No, ei enää. Ei enää. Vai joko se ei varmaan palata tästä tekemään sitä sun rutiinia? Vielä just. No niin. Täältä toisesta reunasta, jos on mikki, niin riittää. No niin. Miksi ei saa aina käydä siellä yhdessä? Haluan. Täältä toisesta laidasta, jos sitä mikkisestä riittää. Näin lennokin. No niin. On tää hyvä. Koska tulee niin esiin, että sillä on. Tää on hyvä. Lauletaan Vesilehmaan jenkka. Oli yskiä niin kuin oli siellä. Lämmin oli kesä ja mieli korkealla, kun jenka tahti soi Vesilehmaalla. Sitten sellaista ei vauhtia nähty näillä mailla. Lennäväen muorikin jo hyppäs tasajalkaa, kun jenka tahti soi Vesilehmaalla. Kaikki sanoi tästä minä kaikki voissasi jenkkaan mennä aamun asti. Maailma on pihalla ja surut kaikki poissa, kun jenka tahti soi Vesilehmaalla. Arvommekin ansaitsemme Suomen maassa suuressa. Arvommekin ansaitsemme Suomen maassa suuressa. Arvommekin ansaitsemme Suomen maassa suuressa. En kyllä muista yhtään varmaan. Olikohan sitten taiteilijan vuoro tästä tekemään temppuja? Maybe I should go and live in Amsterdam in a side street near a big canal. Spend my evenings in the Van Gogh Museum. What a dream van Gogh. Different lifestyles and different fears, and maybe I should be in Edinburgh
in a kilt in Edinburgh, doing a modern dance. Southern Pines, where the winds whiskey and the villagers dance. You and I, we sleep beneath the moon in June and sleep till noon. Maybe you and I could fall in love, regain the spirit that we once had. You let me hold you and touch the light that shines so bright with fright, doing a modern dance. Doing a modern dance. Shit, maybe I can go to you again. No one's confused, ever lose his place with their place in the human race. Maybe I'm not cut out for city life. The smell of exhaust, the smell of strife. Maybe you don't want to be around. Doing a modern dance. Doing a modern dance. Maybe I should go to Tangy, where the blues run down out the Solomon Street. Or go to the other slender chance and lose romance to a one just dance. I'm to the room, I need some law, explain to me the things we saw. Why it always comes to this, it's all downhill. I should move to Rotterdam. Maybe move to Amsterdam. I should move to Ireland, Italy, Spain, Afghanistan, where there is no rain. Maybe I should just learn how to dance. The roles are shifting, the mind dance. You never touch, you don't know you're with this week, this month, this time of doing a modern dance. You don't know who really wanna dance. I don't know if Pakistan or Afghanistan dance. They don't know who you will dance. They don't know who you will dance. Doing a modern dance. We never touch, we don't know who you will dance. Modern dance. Dance. We never touch. Hyvä. Laskitko? Laskin. No. Nyt on ollut 5, mutta aikaiset tosi hyvin kaikki. No niin, mennäänkö eteenpäin? Mennään vaan, jos menee. Jos Joo. haluaa jotain kertoa. Ei mitenkään. Niillä oli tässä ennen paljon enemmän juttuja. Nyt aiemmin. Otetaan tästä edestä yhtälöitä. Katsotaan ulappuja. On kahvipalloa pelkällä päällä. No niin. Ei oo totta. Ei se ole mahdollistakaan. Oho. Onko se niin, että sit sitä suunnitelmaa? Joo. No joo. Hyvä. Mutta tämä nyt kuulostaa ihan haukkaalta, mutta onneksi. Meillä on täällä tämmönen miika, joka pystyy siihen aina joinakin päivänä. Eikö? Niin, eli tässä nyt jos sitä joku haluaa harjoitella, niin tarvitaan tämmönen muumipallo. Ja sitten tarvitaan tällainen... Mikä se on? Se on niin valaspallo. Se on jotain Disneyn piirrettä. Eli tämmösiä tarvitaan. Ja sitten pää tarvitaan. Ja tämä on ihan erittäin. Ei se tarvitse periaatteessa kuin 2 komppania, sit se on niinku kierros, mutta kyllä ehkä voisi enemmän niin kuin 2. Se nyt sillä lailla yhteydessä. Joo, voi hyvä.
No niin. Ehkä toinen nyt saman tien tähän samaan vauhtiin ennen viimeisiä iloituksia. Seiso ruumoinen laudan päällä ja tasapainoit kettiä otsalla ja niin kuusit kultarengasta. Oletko vaan mahdollista? Niin, nyt nähdään. Mitenhän tässä käy? Etipä tulee alla hyvin kiineen viikkaa. Tällainen jytinäinen homma. No niin, sieltä se tulee. Ruula ja lautasen. Ja kuusi rengas, nyt on vihreitä renkaita sulla on kotivettä harjoilla. Voin olla ihan normaalia valekkeita siniseksi, mutta näin ikään. Eli nyt on tuo. Hankalin kohtaan tässä tää hyvä. No, hyvä. Se on monta vuotta harjoitellut tätä hyppyä erittäin. Joskus se sitten saattaa niin onnistua. Sitten tuollainen pitkä keila. Ottan. Se helpottaa, että on pikkuinen monttu siinä otassa. Ei voi mutta sitten niitä heitellään niitä. Ota vaan tuolta. Kato, hei. Sitten pitää meidän viimeinen soutaide-rutiini. Tässä voi kertoa sen verran, että tämmöinen pastor-rutiini, jos heitellään toisille keinoja. Jos toinen astuu joensuusta ja toinen Turusta, niin sitä on hankala harjoitella. Ennenkään haitana. Sitten tähän tarvitaan tämmöiset hienot shoulder-paidat. Nämä paidat on tehty semmoista kankaasta, joka ei ryppynyt, joten tätä voi tulla tarikapohjalla. Päihin ei tartu hajuu, eikä nämä reppeile. Paitsi että katsotaan sitä kainalta syytäsi. Leveämättömänä pidetyt paidat ovatkin revenneet. Aivan totta se on. Ja minäpä laitan kiinni nämä napit. Niin. Sitten jos tuntuu, että tulee liikaa tiputuksia, niin voitte laittaa vaan silmät kiinni ja kuunnella sitä ihanaa musiikkia sitten. Vain lapsen hengissä, missä naapuri
Sateenkaaren päässä on tyhjä arkku, keilko ja koippu. Loppukäsin nurkkaan leikkautte sen enempää sillä. En tyydy yhteen virstan pylväseen siltaan. Kun tällä tiellä ollaan ja kun ideasta kiinni saan. Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat. Tervetuloa kanssani seuraamaan sirkusta Rovaniemen ylioppilasteatteriin. Lapin ylioppilasteatteriin.